säännöistä, kun mies ei pysty muuta kuin kattoon tuijottamaan. No sähän alat toipua jo. Väri alkaa palata jo kasvoille. Kuulehan nyt. Anteeksi nyt vaan tämän lasittunut katse, mutta jospa nyt vielä kerran kuule palattaa siihen asiaan, että minne päin se suuntavilkku on pantava, kun käännytään vasemmalla. Palataan pois, vaan jos sinä haluat vielä tarkempaa tietoa. No hyvä, käännäpä se tuoli tänne päin, että ollaan vähän niin kuin nokikkainen kuin ne autot sillä risteyksessä. No niin. No niin. Ja näytäpä nyt ystävällisesti oikein kädellä, että minne päin sinä olit kääntymässä. Tänne näin vasemmalle. Just. Ja sitten näytä, minne päin sinä panit suuntavalon. Tänne oikealle. No niin. No nyt näet itsekin, miten päin seiniä se meni. Sinä olet kääntymässä vasemmalle ja panet tämän vilkun päälle. Niin. Niin tietysti. Miten niin tietysti? No miksi ihmeessä miehille pitää selostaa näin yksinkertaista asiaa, näin juurta jaksain? No, katso nyt. No olen kääntymässä tänne vasemmalle. Ja laitan tämän suuntamerkin palamaan. Kummalla puolella tämä käsi sinusta katsoen on? Vasemmalla. Niin just, vasemmalla. Minä olen kääntymässä vasemmalla. Mitäs nyt sanotaan? No voi. Et sä nyt tajua, että se käsi on vasemmalle vaan minusta katsoen, mutta ei sinusta katsoen, joka olet kääntymässä. Sinusta katsoen se pitää vasemmalla ollakin. Sinullehan näistä merkkiä näytän, enkä itselleni. Minä tiedän, minne päin minä olen kääntymässä. Ei minun tarvitse itselleni mitään merkkiä näyttää, vaan sinulle. Voi herra, voi herra. Aivan niin. Siihen taisi loppua jutut. Siis, kun minä näytän tätä suuntamerkkiä sinusta katsoen vasemmalle, niin sinä tiedät, että minä olen kääntymässä vasemmalle. Aivan. Niin. Ja jos sinä vastapäässä autossa olisikin ollut nainen ratissa, niin se olisi heti tajunnut, mitä minä tarkoitan, eikä mitään kolaria olisi tullut. Mutta kun sinä olin mies, niin päällehan se tietysti ajoi.